Olipa kätevä täyttää tuo kysely. Paljon nopeampi kuin paperiversiot. Toivottavasti yleistyy tämmöiset kyselyt. Tällaisia mäkin vastaan. Tämän FeelGo-järjestelmän ansiosta meille jää kaikki tiedot koneelle, eli mä voin milloin tahansa tarkistaa niitä. Ja sitten jos meillä tulee joku tämmöinen myyntikampanja käsityöläisen kanssa, niin mä voin kysyä palautetta asiakkailta tällä järjestelmällä ja yleensäkin mielipidettä, että mitä meidän valikoimaa voisi lisätä. Ja todella kätevä systeemi. Eli tosi kiva oli saada sitä palautetta asiakkailta. He olivat pääsääntöisesti tyytyväisiä meidän hyvään palveluun ja lahjapaketteihin ja muuhun valikoimaan. Että se oli todella lämmittävää sieltä lukea.